Me ollaan jossain päin Venäjän metikköä. Tää on harvinainen metikkö. Täällä ei ole käynyt ikinä ennen sodan jälkeen. Mun pitää selvitä tän pois. Mä oon itse tänne. Katsokaa myrkkysumakki. Mitä vittua? Ahaa! Siis siitä saa jotain. Ahaa, joo. Joo, sovitaan sinne, se on hyvä. Joo, mennään. Joo, hyvä. Niinpä, mistä me saadaan juotavaa? Mulla on ollut hirveä jäänyt, mä oon juonut 4 vuotta. Siisti paikka. Katso! Mennään perään! Katso hiiri! Katso jotain mallia. Ennen meitä setti näin hirviä. Rakennetaan maja. Haluatko nähdä, miten kiinnostunut on talo? Käy! Häh? Osaatko puhua? Koko aika. Terve! Tervetuloa tähän luukkuun. Kiitoksia. No täällä on tämmönen meidän poikamisboksi. Täällä on sikarman rummut, jotka on ihan huonotkin ja tälleen. Ja mun pitää käydä vessassa. Ai mitäs mun esitellä tätä paikkaa? Okei. Mistä täällä on? Jää tule nyt! Oi ei! No pari asia! Jos on tehty taitoista, niin mitään. I wouldn't fuck you all! Ei! Tulkoon liekki! Ei! Oh fuck you! Tulkoon liekki! Ei, se palaa! Mitä tehdään? Lähdään karkuun. Hei, loppuun tramvaimet! Sun nyt kävelle pääsee nopeen. Suunnitelmassa. Jossu. Heittää. Ahaa. Pyssyjä. Näitä aseita saa aikoo käyttää. Laasermiokka. Tehokas katapultti. Kyllä. Ritsa. Ahaa, tässä on se ajatukset.
Hitlerin ajatuksessa. Sees hauki. Runeskape kohdassee. Kukaan ei rakasta mua. Neekeri. Derby. Isin kulta. Ahaa, nyt on kuulee sotasuunnitelmat. Ensin lähdetään. Tätä. 666, vähän saatanan palvontaa tuolla päin. Okei, okay, tuolla vähän kokoistaan Itämerelle. Risteille. Neste Oil, mennään johonkin Afrikan puolelle. Kiertää tää. Ryssi saa pillua. Aa, sieltä saa juosta pillua. Aa, täällä on myös KFC. Ryssät. Ryssät, juu. Ollaan Viron kautta. Suomessa täytyy ABC, jostakin natsikeskittymä. Mulla on Ruotsiin, se on gay. Äkkiä pois. Nopeasti pois. Se mentiinkin 5 minuutissa seistä. Nyt lähdetään Norjasta tänne päin ja attack! Lähdetään Islanti. Täällä on tämä paikka, juu. Se on se jännä paikka. Ja niitä täällä on tää Latvia. Ja Itämeren, minkäkään risteily oikein otti täältä. Varmaan se Baltic Princess risteily. Sellaistikin tässä on se ringillä varmaan olittu Laapissa aika kauan aikaa. Miksi kaikki jäi Finäjan kautta niin kauan? Tiedätkö mitä? Ne tiedä mitä me täytyy tehdä. Siellä on paljon vaaria, mutta sieltä saa myös upea palkki. Meidän täytyy mennä tänne.